Me tytöt mennään nyt soppailemaan ja sovittelemaan jotain oikeasta paikasta puristavaa ja erittäin napakkaa. Mulla oli tuossa keväällä aika haastava kilpailuun valmistautuminen ja puolet siitä valmistautumisesta menikin sitten kipsi jalassa. Varsinkin näitä sukkia on tullut kyllä hyödynnettyä viime aikoina aika paljonkin. Kun tästä tulee tämä kompressio sinne jalkaterään asti, missä mulla oli se vaiva, mutta kuitenkin se sinne sääreenkin asti vaikutti, kun se pohjelihas sieltä aika kuolleena oli sen kipsin jäljiltä. Ja nämä jotenkin tuntuu niin napakat, että nämä varmaan niin kuin tuki sitä alkua se niin kuin treeni lähtemistä. Se tuntui myös niin kuin henkisestikin myös tosi jees. Että niin kuin tuntui, että siellä oli joku tuki ja joku apuna siellä sitten, koska se lihas oli aika sokissa ja krampissa sen pakkolevon jäljiltä. Mä epäilen, että nämä kompressiovaatteet on niin suosittuja sen takia, koska ne oikeasti toimii ja näyttää hyvältä. Sitten on myös ihan mustaa ja valkoistakin. Mutta ei aina tarvii koreilla. Mä tykkään jotenkin värejä käyttää treenitessä. Niissä on oikein energiaa siihen treeniin jotenkin pistää päälleen. Tähän jo pirtsakka fiilis. On. Sitten tulee ihan oma fiilis siihen, kun on niin. Jotain väriä. Eikö sovittamaan? Aika kivan näköiset. Nämä on tosi napakat. Ei kyllä niinku liu alaspäin. Jes! Oikein tulee sellainen tanssillinen ballerina. Sehän mä olenkin. Niin. Kyllä. Nyt on ihana oikeasta paikasta puristavat sukat meidän treeneihin. Eiköhän lähdetään treenaille. Lähdetään testaa. Kyllä, yes. Treenaille.